hyötysuhteella. Lämpöpumppupodi. Tämänkertaisen jakson aiheena on sulku, eli Suomen lämpöpumppuyhdistys. Ja vieraaksi saapuu toiminnanjohtaja Jussi Hirvonen. Tämä jakso on tehty kaupallisessa yhteistyössä Tom Alleseneran kanssa. Tämä on Lämpöpumppupodi. Terve ja tervetuloa Lämpöpumppupodin matkaan. Viime jaksossa käytiin Hirvosen Jussin tarinaa läpi ja lämpöpumppumarkkinaa ja siellä oli semmoinen mielenkiintoisia juttuja kuin sulpu ja EHPA, eli yhdistyksiä. Mua rupesi kiinnostaa toi sulpu ja sulpun toiminta ja yleensäkin tämä niin kuin lämpöpumppumarkkina Suomessa ja muualla maailmassa, niin tehdään Jussin kanssa nyt vielä toinen jakso. Tervetuloa Jussi taas mukaan. No niin, kiva olla täällä jo toistamiseen. Mikä on sulpu? Sulpu on Suomen lämpöpumppuyhdistys Sulpu ry virallisesta nimeltään ja se on vuonna 1999 perustettu toimialayhdistys ja jos lähtisi sieltä vähän niistä perustamisajoista kuitenkin liikkeelle. Silloin oli meitä toimijoita, oli alalla sitten kymmenkunta, vähän toistakymmentä, jotka oli maahantuojia tai sitten oli vähän valmistusta Suomessa, että maalämpöpumppuja teki silloin pari firmaa, taisi olla 3 firmaa ja sitten oli muutamia maalämpöpumppu maahantuojia ja sitten vähän kerrassa nosti päätetään ilmalämpöpumppupuoli ja sitten poistoilmalämpöpumppujakin oli jo pikkasen tulossa. Ilmavesilämpöpumppua ei silloin vielä ollut Suomen markkinoilla. Joo. Ja tilanne oli sellainen, että silloin oli jo niinku rakennusalan messuja. Ja me siellä messuilla sitten seisottiin ja yritettiin myydä niitä pumppuja. Jokaisella olisi oma pieni koppinsa ja jokainen haukkui toisiaan. Niin paljon kuin jaksoja, pelkäs toisiaan. Ja ei ollut oikein niinku keskusteluyhteyttäkään niinku kilpailijoiden kanssa. Ja se oli niinku käsittämätön tilanne, se oli huono tilanne. Kuka uskaltanut ostaa keneltäkään mitään, että kun näin oli. Ja sitten kuitenkin niinku Motiva oli siihen aikaan jo olemassa ja Motiva kiinnostui myös, että miten tämä Suomesta lämpömarkkina on ja miten se lähtee kehittyä. Ja mä tein pienen selvityksen silloin Motivalle lämpömarkkinasta yhdessä näiden toimijoiden kanssa ja sitten päätettiin Motivan kanssa, että Motiva voisi olla semmoinen moottori, joka saisi tämmöisen yhdistyksen aikaiseksi ja Motivan nimissä käytiin sitten perustaa sitä ja saatiin lopulta, niin päästiin niin pitkälle siinä, että saatiin nämä firmat jopa samaan neuvotteluhuoneeseen, joka ei ollut, se oli ihan niin kuin aidosti, ei mennyt millään, niin miehet suostuu istua samassa huoneessa. Ne oli miehiä vielä kaikki. Kyllä. Siihen aikaan. Lopulta sitten perustettiin yhdistys ja sen voisi sanoa, niin kuin se ensimmäinen saavutus siinä yhdistyksessä oli se, että se loanheitto loppui melkein siihen perustamiseen. Sitten meillä oli hallitus, kaikki istuttiin hallituksessa. Ei sinne hallituksen kokoukseen sitten oikein viittinyt tulla, jos siellä oli niin kaverin päälle niin likaämpärin tyhjentänyt. Ja se oli niin kuin ensimmäinen tämmöinen tärkeä asia, että lähdettiin yhdessä tekemään alaa ja katsotaan, mitkä tämä alan mahdollisuudet olisi ja millä toimenpiteillä sitä sitten niin kuin tehtäisiin. Oliko se semmoista vähän niin kuin reviiritaisteluakin sitten? No se oli aivan tolkutonta reviiritaistelua. Siellä sitten tietysti tuli asetelmia myös ilmalämpöpumppujen ja maalämpöpumppujen välillä ja että sehän oli niin kuin, se mennessä hajota monen kertaan siihen, että pitää tehdä oma ilmalämpöpumppuyhdistys ja maalämpöyhdistys ja näitä keskusteluja käytiin. Mutta sitten kuitenkin yhdistys lähti toimimaan ja vähän kerrassaan lähdettiin niin kuin huomattiin, että meidän pitää yhdistyksenä lähteä jakaa tietoa alasta, yhtenäistä tietoa, oikeata tietoa ja se oli yksi tekijä. Sitten alan laatua käytiin miettimään, millä sitä voitaisiin nostaa. Lähdettiin tekemään jonkun verran koulutuksia, tuotiin eurooppalainen asentaja- ja sertifikaatio-ohjelma tänne ja sen ympärillä koulutuksia.
sitten yritettiin koulutusinstituutteja saada tekee lisäkoulutuksia ja sitten oli tietysti tärkeä asia saada tilastot aikaiseksi. Me ei tiedetty, mitä myydään. Että se on tietysti tärkeä juttu, että saatiin sovittua, että tehdään tämmöinen tilastojen keruusysteemi, joka on siltä 99 vuodesta. Mikä on meillekin alalla toimijoille kvartaali sulpun tilastot tuttu. No mä luulen, että se on niinku tärkein ja eniten käytetty palvelu meiltä. Se on niinku, me on tehty sitä nyt 24 vuotta aika pitkällä samalla systeemillä. Ja meillä on yhdet Euroopan parhaimmista lämpöpumpputilastoista olemassa tällä hetkellä. Me tiedetään, mitä Suomessa on myyty, erityyppisiä pumppuja, jopa niin kuin teholuokiltaan. Ja se on tietysti tärkeä toimijoille tietää markkinaosuutensa, mutta myös tietysti sitten julkisuus, kun me tehdään niin kuin vaikuttamistyötä yhdistyksenä median kautta monen muuhun suuntaan monella tavalla, niin ne on niin kuin se tilastot on yksi pohja sille mediatyölle. Me tiedetään, että miten tämä ala menee ja sitten me pystytään vertaamaan myös, miten mennään olla niin kuin kansainvälisesti. Okei, eli sulpun tarkoituksena on ajaa tämän alan asiaa Suomessa. Kyllä. Ja jakaa sitä tietoa myös sitten muualle Eurooppaan. Joo, että sulpun tehtävä on tosiaan niin kuin tietysti kaikin tavoin edistää alaa. Voisi sanoa se ehkä se raakatavoite, että myytäisiin mahdollisimman paljon lämpöpumppuja. Se edellyttää sitä, että niiden tunnettavuus on hyvä, että on oikeita tietoa käytettävissä, mutta myös sitten jonkun verran, että on niin kuin laatutekijät kunnossa. Että yrittää, että olisi maassa koulutusta, laatujärjestelmiä ja sitten on nämä tilastot on yksi asia, mutta sitten ehkä yksi semmoinen voi olla tärkeämpikin, mutta ei niin hirveän näkyvä asia. Me tehdään koko ajan vaikuttamistyötä, minkälaista lainsäädäntöä tai direktiiviä tai lakeja tulee Euroopasta, Suomesta, lämpöpumppuja koskien. Ja me pystytään niin kuin siihen vaikuttamistyöhön niin kuin olemaan mukana ja meidät kutsutaan siihen koko ajan mukaan. Tänne on monta kertaa ollut tulossa sen tyyppisiä säännöksiä, jotka suorastaan oli estämässä lämpöpumppumarkkinaa. Samoin me ollaan vaikuttamassa siihen, minkälaisia tukia täällä jaetaan, että niiden tukien valmisteluissa ja tämmöistä niin kuin vaikuttamistyötä siellä viranomaispäässä, niin sitä tehdään niin kuin uskomattoman paljon ja me ollaan monessa mukana. Ja se ei näy missään muussa kuin hyvänä lopputuloksena sitten, että meillä on niin kuin asiat lämpöpumppujen kannalta tänä päivänä hyvässä kunnossa tällä puolella myös. Mites kuluttaja? Kohtaatteko te kuluttajaa? Tai tuleeko sulle paljon viestejä niin kuin kuluttajilta tai onko niin kuin siihen suuntaan sitten? Joo, kuluttajalle ensinnäkin mä kohtaan niitä sillä lailla, että mä oon varsin paljon niin pidän erinäköisiä esitelmätilaisuuksia, kaiken maailman kisaristia, se johon kutsutaan lämpöpumpuista puhumaan, jossa kohtaa niin kuin todellista kuluttajaa. Mutta yhdistys saa paljon viestejä ja ne viestit ei ole yleensä ihmiset ei hirveästi kehu, että silloin on joku tilanne päällä, kun otetaan yhdistyksen yhteyttä. Voin sanoa, että niin kuin yleensäkään asiakaspalaute, mikä ala vaan, niin harvemmin yleensä sieltä ei ole se kehu ensimmäinen. Niin siellä on sitten, on jotain ongelmia, jäsenet ei toimi kunnolla, voi olla tämän tyyppisiä asioita, voi olla että on niin kuin kuluttaja muuten vaan pulassa, voi olla tiedon puutetta, ihan niin kuin raasti puuttuu tietoa ja ei saa mistään sitä tietoa. Me ollaan aikamoinen kontaktipiste, että pystyy ainakin verkostoa tarjoamaan. Tai sitten mäkin tiedän jo aika paljon 30 vuoden kokemuksella, että pystyy monta kertaa auttamaan suoraan siinä. Että sitten kuluttajapuheluita on paljon ja voisi sanoa vaikka yhdistyksellä on kohtuullisen kevyet resurssit, niin kaikki yritetään kyllä hoitaa, että ei pysty aina vastaamaan, mutta kyllä soittopyynnöt soitetaan takaisin. Ja se kuluttajapinnassa toimiminen on niin kuin erittäin tärkeää tälle yhdistykselle, että tietää, että missä mennään. Nämä kuluttajavalitukset, niitä oli, voisi sanoa 10 vuotta sitten, niitä oli paljon enempi. Pumppuja myytiin varmaan niin kuin 1/5 ja kuluttajavalituksia oli varmaan niin kuin tuplasti verrattuna tähän päivään. Tänä päivänä ala toimii paremmin, laadukkaammin ja toki niitä, kun myydään 200 000 pumppua vuodessa, niin totta kai siellä tulee niin kuin joitakin ristiriitoja, pääsee jotakin lausuntoja antaa tai jopa
pahimmillaan johonkin oikeusprosesseihin todistajaksi, mutta niitä on vähempi ja vähempi, että me ollaan hyvin. Mutta yhdistys on kuluttajaan myös yhteydessä ja edelleenkin, jos on joku semmoinen ongelma, joka ei muuten tunnu ratkeavan, niin kyllä kannattaa yhdistykseen soittaa. Kyllä me yritetään niin kuin neuvoa, mitä siinä asiassa voisi tehdä. Just näin. Loistavaa. Miten Suomi suhtautuu niin kuin lämpöpumpuissa verrattuna muihin maihin? Mehän ollaan aikamoinen edelläkävijä, mitä on tilastoja tuossa katsellut. Mainitsitkin jo yli 1 miljoona myytyä lämpöpumppua. Niin. Joo, me ollaan tässä 30 vuoden aikana me ollaan myyty nyt 1,5 miljoonaa lämpöpumppua Suomeen. Ja tietysti aika paljon 5,5 miljoonaa porukalle ja viime vuonna myytiin 200 000 pumppua, joka oli eniten 1000 taloutta kohden Suomessa, tai ihan Euroopassa ja myös maailmassa. Eli me ollaan ykkösmaa tällä hetkellä pumppumyynnissä. Siellä on hyvin lähellä meitä on niin kuin Ruotsi ja Norja, että meillä on niin kuin Pohjoismaissa tämä lämpömarkkina erittäin hyvässä asennossa ja kehittynyt verrattuna Keski-Eurooppaan, joka käynnistelee nyt semmoisen 10-15 vuoden takamatkalta sitä markkinaansa ja tulevat sieltä varmasti, mutta he joutuvat myös ne omat haasteensa kohtaamaan ja virheensä tekemään. Meillä on niin kuin markkina hyvässä asennossa, me ollaan hyviä tässä, me voidaan olla niin kuin rintarottingilla ja esitellä näitä lukuja, että me ollaan onnistuttu tässä hyvin. Toki meillä on olosuhteet lämpöpumpuille hyvät, että on halpaa puhdasta sähköä tarjolla, ei ole kaasuverkkoa tarjolla. Meillä on kylmä maa, jossa on totuttu energia-asioita ottaa huomioon ja niitä käsittelemään ja talotekniikka on korkeatasosta ja meillä on myös kansalla on varallisuutta sen verran, että ne investoi oikeisiin asioihin ja investoimalla säästävät sitten rahojaan ja ympäristöä. Et on huomaa, että se kiinnostaa niin kuin muitakin maita tämä Suomen tilanne. Tuossa oli muutama viikko sitten niin Ranskan paikallinen Yle, France Television, kävi tekemässä juttua Suomesta näistä energia-asioista ja mä olin sitten heille esittelemässä maalämpöä. Niin kyllä siellä niin kuin ihmetellään, että miten näitä Suomessa myydään ja miten nämä toimii näin hyvin ja tuommoisia säästöjä saadaan aikaisesti. Kyllä se niin kuin muuallakin kiinnostaa tämä Suomen tilanne. Joo, se on hyvä. Nyt kiva olla suomalainen lämpöpumppu-ihminen. Mä saan antaa todella paljon ulkomaalaisille, eurooppalaisille konsulteille, tiedotusvälineille, tutkimuksiin, haastatteluja ja olla niissä mukana se Euroopan lämpöpumppuyhdistyksen kautta ja myös tämän IEA:n lämpöpumppu-ohjelman kautta, jossa myös Suomi on aktiivinen, maailmanlaajuinen tämmöinen järjestö, että me ollaan kovassa maineessa, eikä me ole siellä niin kuin sitä kynttilää kyllä vakaalla pidetty, että kyllä aina kun pääsee kansainvälisen lehteen jonkun artikkeli pyyhkäse tästä ihanasta lämpöpumppumaasta, niin aina se tehdään ja me ollaan tunnettuja hyvästä lämpöpumppumarkkinan rakentamisesta. Ja siis toi muukin Eurooppa, niin kyllähän se kun perässä tulee, kun viime vuotta miettii, niin sehän niin kuin sanoit, että 200 000 myytyä lämpöpumppua. Joo. Voi sanoa, että juoksin viime vuonna, enkä kerennyt kaikkea edes hoitaa ja se oli ihan hurjaa. Ja pumppuja ei tullut. Kaasuhanat katkesi silloin Ranska, Italia, Kreikka, Englanti, Saksa, kaasulämmittäjiä. Saksassakin melkein 60% on kaasulämmittäjiä. Joo. Kaasuhanat ja lämpöpumppuja rupesi menemään tilalle, komponenttipulat iski ja näin poispäin, niin oli se aika moista. Mitä mä katsoin, Saksassakin oli tämän vuoden ensimmäisellä kvartaalilla, mitä oli yli 100 000 lämpöpumppua. Joo. Saksa ohitti viime vuonna muuten ensimmäistä kertaa Suomen myyntimäärissä. Ne myyvät viime vuonna 300 000 pumppua. Mutta täytyy muistaa, että niitä on 15-kertainen porukka. Kyllä. Meihin verrattuna. Heitä on 80 miljoonaa, meitä 5,5 miljoonaa. Kyllä. Mutta se on siellä hyvässä niin kuin nousussa ja kaavailuthan on niin kuin valtavia ja varmaan pitää paikkansakin, että Eurooppa kaasusta pitää luopua, se pitää sähköistä ja se pääasiassa sähköistä lämpöpumppujen avulla. Ja EUn viralliset tavoitteet, ihan EUn ja lämpöpumppualan sen myötä on, että Euroopassa olisi
vuonna 2030 60 miljoonaa lämpöpumppua ja nyt oli 2050 mennessä 90 miljoonaa, joka merkitsee sitä, että alan pitää kasvaa todella paljon siellä. Heillä on erilainen haaste kuin meillä. Se kaasu on niin halpaa, että lämpöpumpun lämpökertoimella 4 ei oikein pääse vielä käyttökustannuksessa pääse se kaasu alle. Ja ennen kuin ne suhdanteet muuttuu, sähkön hinnan ja kaasun hinnan suhdanteet muuttuu, niin se iso markkina ei tule siellä räjähtää. Sitten kun rupeaa miettimään, kun tuossa tutkinut Saksan markkinaa, niin se niiden sähköverkko, niin ne on ongelmissa jo sen kanssa muutenkin. Aurinkosähkö on siellä yleistymässä, sähköautot, vielä lämpöpumput, niin on se mielenkiintoinen yhtälö. No se on nimenomaan näin, että ei ole niin kuin itsestäänselvyys, että joka talossa olisi 25 ampeerin sulake, josta ottaa sähköä. Että siellä se ei ole näin. Siellä ei sähköverkossa ei ole värkeisvaraa tällä hetkellä. Toinen on sitten heidän koko niin kuin energiatuotantopalettinsa, että siellä tietysti on paljon niin kuin aurinkoon ja tuuleen panostettu, mutta se on aika marginaalissa pääasiassa. Energiahuolto pohjautuu kaasuun ja hiileen. Ja sähkö on myös erittäin likasta, jos on meillä 80 grammaa, 70-80 grammaa per kilowattitunti hiilidioksidipäästöltä, niin se on Saksassa melkein 400. Eli se ei ole edes niin kuin ympäristöystävällistä välttämättä se lämpöpumpun käyttö tänä päivänä ennen kuin sähkö saadaan myös puhdistettua. Että monessa. Heillä on niin kuin isommat haasteet, mutta isommat mahdollisuudet, mutta se merkitsee kyllä niin kuin valtavia muutoksia siellä ja lämpöpumppuja tulee menemään Eurooppaan paljon. Se on niin kuin ihan selvä. Pumput on siellä vähän toisen tyyppinen se markkina, että esimerkiksi Saksan markkina tulee olemaan niin kuin näillä näkymillä melko selkeästi ilma-vesilämpöpumppu propaanikylmäaineella. Se on niin kuin se valtamerkki. Siltä se näyttää, joo. Ja tämä on jännä, kun mennään vaikka ilmavesiin. Niin Suomi taitaa olla ainut, missä myydään splittipumppuja tai niin kuin splittimaa. No sanotaan, meillä myydään suhteessa paljon ja meillä on siihen niin kuin syynsä historiassa ja markkinassa ja ilmastossa ja monessa muussa. Et meillä myydään niin kuin splitti ilmavesilämpöpumppua varsin paljon ja monoblokkia jonkun verran. Ja me ollaan tietysti erityisen iso maalämpöpumppumaa, että maalämpöpumppujahan ei myydä tässä määrin missään muualla kuin Ruotsissa. Norjalaiset ei osaa myydä maalämpöpumppua ollenkaan. Ja Keski-Euroopassa ei niin kuin näytä lähtevä. Siellä on niin kuin omat haasteensa on myös porauksissa. Joo, kun mä kattelin niin kuin muiden maiden, niin siellä on niin kuin ilmavesimonoblokki. On se niin kuin myydyin. Kyllä. Myydyin tuota. Ja se on niin kuin myös Ruotsissa. Ruotsissa joo, ja varmaan toi sitten tulee vielä sitä painamaan siihen suuntaan, niin tämä uusi F-kaasuasetus. Kyllä. Joka tulee näitä luonnollisia kylmäaineita suosimaan niiden pienistä räjähdys- ja palohaasteista huolimatta. Kyllä, tätä käsiteltiin tuossa lämpöpumppu-uutisten jakson numerossa 11, kun tuo Rytkösen Ilkka kertoi näistä termiä uusista lämpöpumpuista ja siinä poikittiin tuohon kylmäaineisiin, mitä se tulevaisuudessa on. Ja näyttää siltä, että toi varsinkin ilmanvesimarkkina niin tulee, voisiko sanoa jopa mullistaa tuo propaanin tulo. Sieltä on tullut jo propaanipumppuja markkinoille. Onhan niissä ne arvot aikamoisia, ne suorituskykyarvot sitten. Joo, kyllä kylmäaineet muuttuu. Nythän siellä on direktiivi voimassa ja siihen on niin kuin tietyt siirtymäajat. Onko sulla siitä R410 tietoa, kun siitä on nyt montaa eri mieltä olla, että se olisi 25 tai 2030, että se niin kuin myynti loppuisi? Se ei ole yksiselitteinen se direktiivi. Että se on niin kuin, siinä on niin kuin melkein esimerkiksi jokaisen sen, kun sanotaan, että silloin ja silloin pitää opettaa sen ja sen kylmäainan käyttö. Mutta lopussa aina tämmöinen, että mikäli tämmöiset niin kuin turvallisuusasiat eivät estä niiden korvaavien kylmäaineiden käyttöä. Et nyt
nämä niin kuin tämmöiset tulkinnat, mitkä tulee olemaan rakennusmääräyksissä turvallisuuteen liittyvät tulkinnat näihin räjähtäviin, palaviin kylmäaineisiin, niin ne varmaan tulee myös niin kuin merkitsee, että millä aikataululla niihin mennään. Mutta selvä on, että vähän kerrassaan siirrytään esimerkiksi R410 pois. Ensimmäisenä sitten on R32 on semmoinen, joka Se käy vanhaksi jo, sekin kohta kun katsoo listoja tuossa. Niin. Sekin käy vanhaksi ja sinne tulee propania ja ehkä jotain muuta. Aina on tullut joku korvaava tuote. Nyt on mä en ole hirveän niin kuin huolestunut tässä pitkä historian vuoksi. Se on niin kuin 4. kylmäinen vaihdos on menossa mun aikana. Joo, ja tuo R410, niin sehän on vielä esimerkiksi maalämpöpumpussa parhaissa semmoisissa, niin ainut ja paras oikein tällä hetkellä, mikä toimii. Kyllä. Ja kompressorivalmistajat on aika ihmeessä ollut näiden uusien kylmäaineiden. Joo, se ei ole vaan niin kuin, että vaihdetaan kylmäaine, kun pitää vaihtaa niin kuin kaikki komponentit ja tuommoisen niin kuin komponenttivalmistajat sanoo, että jos lähdetään ihan niin kuin nollasta kehittää jotain komponenttia, niin helposti kaikki ne kehitystöineen, kenttätesteineen ja kaupallistamisen kanssa niin mennään niin kuin 10 vuotta suurin piirtein. Joo. Semmoinen on niin kuin kaari tuommoisen niin kuin uuden esimerkiksi kompressorin tuomisessa markkinoille. Joo, niin kuin tuossa jakso numero 1 tuossa vähän viitattiinkin, niin on niin kuin lämpöpumppuvalmistajat on vähän ihmeessä näiden uusien kylmäaiden kanssa ja niin kuin komponenttivalmistajat, että ne saadaan kestämään. Joo. Kun osallakin on niin kuin 10 vuoden kompressoritakuita ja tämmöisiä, niin miten ne pystytään uusille aineille antamaan semmoisia. Joo, Niin niin kuin kyllä sieltä omat haasteet tulee, mutta sanotaan niin kuin kuluttajan kannalta, kyllä ala tulee tarjoamaan semmoisia tuotteita, jotka on sopivia heidän talonsa, sopiva hintaisia, ei mitään ihan tolkuttomia niin kuin hinnanmuutoksia tule. Vanhoja tuotteita saa varmasti käyttää. Ei ole sitä, ja huollon tarkoituksia aina saa huoltaa niin kuin vanhan pumpun niillä kylmäaineilla, jotka sinne käy. Et sitä ei tarvitse olla huolissaan ja ei sieltä niin kuin maailma tule niin mullista, että kannattaa jäädä odottaa nyt jotain ihmettä tapahtuvan sitten muutaman vuoden päästä. Jos on tarve käydä säästää omia rahoja ja ympäristöä, niin se lämpöpuinvestointi kannattaa tehdä kyllä heti. Kyllä. Ja propanihan vaikuttaa sen verran ilmanvesi, että se splittihän sitten niin sanotusti, se on monoblokkikoneita sitten, kun tulee propani. Kyllä. Sitten me ollaan pikkasen aina siinä keskustelussa, että kun se vesi käy siellä ulkona, siitä voidaan olla monta eri mieltä. Niin, mutta sekin on ongelma, jota onko se vai eikö se ole, ja on ainakin ratkaistavissa. No itse koen, että se ei ole ongelma. Joo, että siinä on niin kuin riippuu mitä pumppua myy, niin vähän sitä mieltä. Joo. Mutta tässäkin tullaan taas siihen, että kohdekohtaisesti. Kohdekohtaisesti ja ratkaisuja löytyy. Kyllä. Mutta tämä yhdistysmaailma on, jos mennään siihen, mistä lähdettiin, niin tämä on niin kuin, sitä ei helposti huomata, mutta tämmöinen niin kuin yhdistyshän tekee niin kuin vaikuttamistyötä. Ja se, että olisiko tämä ala niin kuin tämän kokoinen ilman tuommoista yhdistystoimintaa, niin mä sanon kyllä suoraan, että ei olisi, ei lähellekään sitä. Että tuommoinen yhdistys, yhteen hiileen puhaltaminen koko alalta, tiedottaminen, tiedon niin kuin se oikeellisuudesta huolehtiminen, laadusta huolehtiminen, tilastoinnit, kansainvälisten yhteisen niin kuin sen idean tuominen ja välittäminen kumpaankin suuntaan. Ne on sitä yhdistyksen tehtävää ja niillä luodaan myös se poliittinen kenttä, että me ollaan tällä hetkellä niin kuin hyväksyttyjä poliittisesti ja voisi sanoa niin kuin tämmöiset valtiovallan toimenpiteet, tukitoimenpiteet, säännökset, lait ja muut. Missään tapauksessa tällä hetkellä enää yhtään semmoista henkeä, että lämpöpumppuja haluttaisiin estää niiden tulomarkkinoille. Näin ei ole ollut aikaisemmin. Kyllä. Ja sen vuoksi edellinen jakson vieraana istui Jussi Hirvonen. Että se kehitys ja mitä sä oot tullut alalle, niin on se iso. Ja miten sitten, nyt tuli näistä tuista, niin ARA-tuki loppu tämän vuoden loppuun. Joo. Niin kuin energia-avustukset. Toki ARAlla on muitakin tukimuotoja siellä vielä niin kuin saatavina esimerkiksi kiinteistöllä. Tuossa oli italialainen asiakas, se kertoi mulle, että
että kun mä kerron kotitalousvähennyksistä ja näistä, että sanon, että ei nämä Suomessa nämä tuet, niin ei nämä niinku, ne on aika pieniä. Että, no kyllä nämä on ihan hyviä, että se taas tästä maalämmöstä niin korotetun kotitalousvähennykset, että ei. Että hän laittaa Italiassa välikattoon villaa, vaihtaa ikkunat ja laittaa lämpöpumpun, niin hän saa 110% tukea. Joo. Ootko sä tämmöisiä niin kuin kuullut, mitä tulee? Ei, mä tapasin italialaisen tuossa ihan muutama viikko sitten ja hän kertoi sitä samaa. Mutta sielläkin on nyt ne rahat loppu ja se markkina on ihan sekaisin. Niin pitkään menee hyvin, kun jostakin saa sitä, heillähän oli sitä EU-kasasta sitä rahaa. Niin ja ilmavesilämpöpumpun hinta oli 30 000 euroa. Joo, ja samoin Saksassa ilmavesilämpöpumppu maksaa 30-50 000 euroa asennettuna. Jens. Nyt kuulijat, jos pidätte niin kuin Suomessa ilmavesilämpötarjouksia kalliina, niin ei. Mutta siellä saa 70% tukea. No se no joo. Tämä kertoo se tukipolitiikan niin kuin, me voidaan niin kuin, tuki on niin kuin kiva saada ja kun niitä saa, mutta kun tässä pitkään toimineena, niin voisi sanoa, että se tukipolitiikka on erittäin myös hasardipeliä. Tämmöisellä markkinalla, jossa on niin kuin edellytykset lämpöpumpumyynnille jo erittäin hyvät ja kannattavuudet erittäin hyvät, että jos tulee tämmöisiä tukia, joka tulee ja lähtee, niin kummassakin tapauksessa se häiritsee aluksi, sitä odotellaan. Sitten kun se päättyy, taas se häiritsee. Eli markkina niin kuin siitä kärsii. Et meillä lämpöpumppuinvestoinnit kyllä hyvin usein on riittävän kannattavia ilman mitään tukia, vaikka niitä kuinka kiva olisi saada. Että ei kannata niin kuin tätä tukia käydä odottaa, että se säästö on niin kuin varmaa. Sitä tulee niin kuin joka vuosi riippumatta niistä tuista, että jos se investoinnin tekee. Me yritetään toki niin kuin yhdistyksessä kaikkemme tehdä se, että meitä kohdeltaisiin näissä tukipaketeissa oikein niin kuin lämpöpumppuina, että saataisiin samalla tavalla kuin saadaan joihinkin muihinkin järjestelmiin. Mutta olennaista olisi, että ne olisi niin kuin erittäin pitkäjänteisiä eikä vuosittain vaihtelevia. Nyt tällä hallituksella loppu rahat tai into tukea, niin ne päätti sitten, että nämä ARA-tuet ja monet muut tuet niin kuin lakkaa nyt tällä erää että voi olla, että aluksi vähän kirpasee, mutta pidemmällä tähtäimellä niin voi tehdä hyvää tällä alalla, että toimintaa markkinaehtoisesti. No jos oman mielipiteeni sanon, niin tuossa ei ollut hyvä, kun tuli kaikki tuet kerralla. Oli tämmöinen pompsi, että nyt, niin tämähän sekoitti niin kuin markkinan aivan täysin. Joo. Niin tuli uusia toimijoita ja vähän laatukin rupesi kärsimään sitten ja ynnä muuta, mitä sieltä sitten niin kuin vaikutti. Niin kyllä niin kuin joku tietty tasainen, pitkäkestoinen. Että kyllä mä niin kuin tommoinen kotitalousvähennystyyppinen tuki on ollut, se on ollut niin kuin pitkään ja se on ollut hyödyllinen alalle ja sitä ei tarvitse niin kuin ihmetellä, että se nyt on vähän korotettuna siihen öljylämmityskohteisiin tällä hetkellä, ja jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin se on 27 saakka se. Se on juu, kyllä. Että voisi sanoa, niin kuin meillähän on yhdistyksessä sitä paljon keskusteltu, että miten meidän pitäisi suhteutua tukiin. Ja välillä ollaan ollut voimakkaasti sitä vastaan, että lämpöpuolelle ei tarvitse tulla markkinaa sotkemaan millään tuilla. Ja nyt kun sitä saatiin, niin tietysti sitä oli kiva ottaa ja tavarat loppu ja asiakkaat loppu ja tuli vähän jo huonoa laatuakin varmaan markkinoille ja nyt kärsitään taas krapulaa siitä, että se on poissa. Tämmöistä. Että jos niin kuin ajattelee aikaisemmassa jaksossa kerran vähän omaa työhistoriaa urheilukaupan puolelta. Niin. Jokainen talvi aivan erilainen. Välillä jää niin kuin kaikki sukset varastoon ja nyt kun olin siirtynyt lämpöpumppupuolelle, niin ei se tässäkään hirveän tasasta tämä markkina niin kuin ole. Ei se ole. Että ennen heilutteli, ainakin ilmalämpöpuolella niin kuin helteet heilutteli hirveästi sitä. Että silloin loppu tavarat ja asentajat, kun oli helteinen kesä ja se vaikutti niin kuin vuoden aina yli. Ja varmaan edelleenkin näin, mutta nyt tällä lämmityspuolella niin koettiin kyllä viime vuonna tietysti semmoinen tilanne, joka ei ollut missään tapauksessa hyvä eikä toivoisi enää koskaan tulevan, että meillä tavarat ja asentajat loppuu ja tietysti siellä oli hyvin erikoinen syytää Ukraina hyökkäyssota Ukrainaan. Miltäs nyt näyttää? Miltä ala näyttää ja tulevaisuus Suomessa? Me
Viime vuonnahan lämpöpuolella nousi 60% volyymeiltaan myynti tavarapulasta ja asentajapulasta huolimatta. Ja se oli tietysti ihan tajuuton, se oli Euroopan kovimpia myynnin nousuja meillä. Ja nytten niin kuin, ehkä voi oikein sana olisi sanoa, että niin kuin normalisoidutaan. Eli me tullaan alaspäin volyymeista tänä vuonna. Ehkä jopa 40%. Pääasiassa suurin niin kuin alastulo on ilmalämpöpumpuissa. Et ilmalämpöpumppujen myyntihän kasvoi viime vuonna 80% ja tänä vuonna tullaan siellä alas. Maalämpöpumput näyttää olevan kasvulla vielä. Ilmavesilämpöpumput tulee jonkun verran alas. Poistoilmalämpöpumput seuraa pienet poistoilmalämpöpumput aika tarkkaan niin kuin rakentamista ja rakentaminen tulee alas, mutta niiden rooli on pieni, että normalisoidutaan sinne vuoden 2020-2021 tasoille. Tasoille varmaan vähän niiden päälle ja kasvuvuosia myös tulevaisuudessa ei ole epäilystäkään. Voi olla, että vähän rakenteet muuttuu, että meille tulee luultavasti vähän järempiä pumppuja enempi ja ilmalämpöpumppu on luultavasti niin kuin siinä asennossaan, että se tulee olemaan aika tasaista tulevaisuudessa. Että meillä on nyt, riippuu siitä, miten nopeasti ilmalämpöpumppujen saneerausmarkkina käynnistyy. Tällä hetkellä meillä ei vielä mene sinne, ehkä 20-30% volyymista korkeintaan menee niin kuin ilmalämpöpumppujen korvaamisen ilmalämpöpumpuilla. Mutta jos me katsotaan niin kuin Norja ja Ruotsin markkinaa, niin siellä alkaa olla pääosa markkinasta on lämpöpumppujen myynti ja lämpöpumppujen tilalle. Juu, kyllä. Ja on huomannut itsekin, niin kuin mitä edustamani yritys on tehnyt 30 vuotta, niin siellähän vaihtomarkkina on nyt käynnissä. Joo. Että niin kuin nytkin huomasi hyvin niin kuin omissa asiakkaissa sen, että kun talvi lähti käyntiin, pakkasia rupesi tulemaan, niin maalämpöpumpun vaihtoja. Ne toimii kyllä vielä, mutta varaudutaan siihen, että niin kuin tulevaisuuteen, että ettei se mene jouluaattona tai uuden vuodena aukea se kone. Että sitä vaihtomarkkina on kyllä jo Suomessa käynnissä. Että niitä 20 ja 25 vuotta vanhoja pumppuja, niin siellä vaihdellaan kyllä. Joutuuko reikää jatkamaan? Onneksi on valikoimissa Ruotsissa valmistettuja pumppuja, jossa on kaivovahdit. Joo. Niin siellä pitää olla erittäin tarkkana, minkä kokoisen pumpun sinne laittaa. Joo. Ja jos sinne halutaan täysmitoitettuja nykypäiväisiä inverterpumppuja, niin kyllä. Joo. Porataan lisää. Siinä on mun mielestä myyntimiehen rehellisyys koetuksella, tai pitää niinku rehellisesti se sanoa, että ei vaihda vaan pumppua, että katsoo myös, että se kaivo riittää. Eikö se ole jännä juttu, että jos sä et rehellinen, niin sulla loppuu työt. Niin se. Tiesitkö sitä? Joo. näin se. Se on niinku nähty juttu, että taas niinku, kun on 30 vuotta saanut seurata tätä alaa ja alalle tuloja ja alalla toimijoita, tämä on siitä hyvä kyllä, että niin kuin putsaa itsensä tämä ala. Että se pitkään et voi toimia niin kuin huonolla laadulla tai epärehellisesti. Se on niin kuin poistuvaa. Se poistuu aina, mutta se on joskus menee niin kuin liian pitkään siinä. Että kyllä niin kuin ne, jotka toimii niin kuin vakavasti, mennään pitkään alalla, tekevät laatua, vastaavat huudoista ja puhuvat totta, ne sillä pärjää ja ne sillä pysyy. Kyllä. Että tämmöisille toimijoille toivoisi niin kuin menestystä. Just näin. Ja tuohon, niin tosiaan tuo viime vuosi niin oli hurja. Mä olin tuossa Yle Svenska TV-haastattelussa, senkin sanoin, että vähän ei ole ikävä viime vuotta, että kyllä oli aika hurja. Ei pumppuja ollut ja toimitusajat pitkät ja älytön kysyntä. Ja nyt se on tosiaan normalisoitu. Mä sanoisin, että se on siellä 2020, 2019. Joo. Niin siellä paikkeilla se on tällä hetkellä niin kuin normalisoitunut tämä työmarkkina. Niin. Joo, tämä kuuluu. Sanotaan näin niin kuin oman mielenterveyden kannalta, niin tämä on ihan. Joo, ja markkinatalouteen kuuluu tämmöiset nousut ja laskut. Ei siinä, se on niin kuin näin, että ja niitä pitää kestää ja tietysti fiksut firmat niin kuin varautuu myös siihen, että täytyy niitä puskureita olla ja sitten tarvittaessa elää ne huonot ajat myös ja eikä päästää sitten huonoina aikoina sitä henkilöstöä karkuun. Just näin. Ei mitään. Mulla ei muuten kysyttävää enää mitään tähän jaksoon liittyy.
Onko Jussilla vielä jotain? En mä kiva ensinnäkin oli jutella ja sitten jos joku niin kuin miettii tätä yhdistykseen liittymistä, kannattaako täällä olla? Mun mielestä kannattaa, että se ei ole hirveän kallista ja on tiedon äärellä ja sitten on tekemässä niin kuin yhteistä hyvää ja sitoutumassa alaan ja sitoutumassa tulevaisuuteen. Ja jos ei muuta, niin kannattaa ainakin seurata sitä Sulpun viestintää, että me ollaan aktiivisia ja meillä on paljon asiapitoista viestintää niin sosiaalisessa mediassa kuin meidän sivuilla ja lehdissä myös. Ja sä oot aika ahkera tuolla LinkedInissä, niin sieltä tulee tosi paljon tietoa myös sitten muiden maiden Joo. pumppumarkkinasta, niin itse ainakin seuraan paljon, mitä sieltä tulee aina. Joo, se on mä on ehkä niinku se torvi tonne kansainväliselle puolelle, että mä paljon jaan sinne tietoa, on sinne päin aktiivinen, jaan tää Suomen niinku menestystarinaa sinne ja sitten myös sieltä yritän tuoda sen, että miltä tuo maailman tilanne näyttää, Euroopan tilanne näyttää ja mitä siellä kirjoitellaan, mitkä on ne haasteet ja mikä on meidän asema siellä kansainvälisessä kentässä, niin LinkedInissä, Facebookissa seuraa suoraan mua tai sitten tai Suomen lämpöpumppuyhdistystä. Kyllä. Ja samalla kun seuraatte Jussia, niin Lämpöpumppupodikin löytyy näistä kaikista lähteistä. Ei mitään, kiitos Jussi tästä. Kiitoksia. Ja kuulijoille semmoinen homma, että ollaan kuulolla. Morjes. Parhaalla hyötysuhteella. Lämpöpumppupodi.